Hei kaikki ja tervetuloa opiskelemaan relatiivipronomineja. Relatiivipronomineja muodostettaessa on hyvä muistaa, että ne noudattaa aina pääsanan sukua, lukua ja sijaa. Eli der, das, die, yksikkö tai monikko ja jotain näistä 4 sijamuodosta, nominatiivi, akkusatiivi, datiivi tai genetiivi. Ja se, että relatiivipronominit aloittaa aina sivulauseen, relatiivilause on siis sivulause, ja Saksan erikoinen sanajärjestys, predikaattiverbi eli tekijän mukaan taipuva verbi aina viimeiseksi. Ja tässä siis taulukko, jossa relatiivipronominit ovat. Kuten huomaat, niin muistuttaa aika lailla määräisen artikkelin sijamuototaulukkoa. Eli siellä on nyt kaikki suvut, maskuliini, neutri, feminiini, monikko ja sijat täällä vasemmalla. Ja sitten ensimmäinen rivi siellä vastaa aivan sitä meille tuttua sijamuototaulukkoa der, das, die. Akkusatiivissa den, das, die. Sitten jotain muutoksia täällä. Alku samanlainen kuin sijamuototaulukossa dem, der. Mutta sitten tämä datiivin monikko ei olekaan den, vaan denen relatiivipronomini. Lapset, joita autan esimerkiksi, kun helfen vaatii sen datiivin, niin relatiivipronominiksi otetaan denen. Ja sitten genetiivissä relatiivipronomini on ihan omanlaisensa. Muistuttaa tietysti niitä sijapäätteitä, jotka ovat des, der, mutta vähän omanlaisensa dessen ja feminiini deren ja monikko ja feminiini taas keskenään samanlaiset deren. Eli ainoastaan nämä 5 artikkelia tai relatiivipronominia on erilaisia kuin periaatteessa se sijamuototaulukon artikkelin päätteet. No sitten tässä pari esimerkkilausetta. Da ist der Bus, der zum Flughafen fährt. Tuolla on bussi joka. Ja tässä nyt on tärkeää tietysti sitten, kun laitetaan relatiivipronomini, että huomioidaan se pääsana, se korrelaatti, mihin se pronomini viittaa. Ja tässä tapauksessa se on bussi joka. Eli tuolla edellä se yleensä on se korrelaatti. Ja sen perusteella valitaan sitten se relatiivipronomini, tuleeko se nominatiiviin, akkusatiiviin, datiiviin vai genetiiviin. Ja tässä tapauksessa siis nominatiivi. Suomennos auttaa asiaa. Tuolla on bussi joka. Ei mitään sijamuotoja havaittavissa. Bussi joka. Ja sitten huomioit sanajärjestyksen vielä. Taipuva verbi viimeiseksi. Siehst du den Bus, mit dem wir fahren? No, täällä on jo heti muutoksia enemmänkin. Täällä korrelaatti on akkusatiivissa, mutta huomatkaa relatiivipronomini sitten ei noudata tässä samaa sijaa, vaan se täytyy miettiä se lause suomen kielen kautta. Näetkö bussin, jolla matkustamme? Ja kun matkustetaan kulkuvälineellä, tarvitaan prepositio mit dem Bus, mit dem Zug, mit dem Flugzeug, ja se vaatii taas datiivin. Eli nyt laitetaan relatiivipronomini datiiviin. Akkusatiivi, mutta täällä sitten siihen viitataan tällä der-artikkelilla, joka on datiivissa, koska tämä on der-sukunen sana. Eli korrelaatti on täällä, mutta mit-preposition takia datiivi. Ja verbi viimeiseksi taas. Der Bus, dessen Fahrer uns winkt, ist unser Bus. No, täällä sitten vastaavasti bussi, jonka kuljettaja vilkuttaa valoa meille, on meidän bussi. Ja tässä nyt sitten pitää olla tarkkana. Bussi on korrelaatti edelleen, jonka. Ja nyt on sitten genetiivi, jonka kuljettaja. Ja laitetaan der-suvun vastaava relatiivipronomini genetiivissä. Der Bus, dessen Fahrer ja verbi taas viimeisenä siellä. Eli tästä vielä kertauksena tuo äskeinen. Korrelaatti eli se pääsana on tärkeä
huomioida, missä sijamuodossa se on, mutta niin kuin äsken oli puhetta, se ei aina välttämättä se relatiivipronomini ole samassa sijamuodossa. Tässä se nyt on nominatiivi. Der Bus der, das Kind das, lapsi joka. Mutta jos meillä olisi esimerkiksi täällä nyt prepositio mit, lapsi jonka kanssa menin uimahalliin, niin tietysti sitten sanottaisiin das Kind mit dem ich in die Schwimmhalle gegangen bin. Tai vaikka genetiivi, lapsi jonka lelut tuolla ovat, das Kind dessen Spielzeuge, niin silloin käytetään genetiiviä dessen. Ja sitten on tämmöinen relatiivipronomini was, joka usein käännetään se mikä, mutta se voidaan kääntää myös se mitä tai kaikki mikä, niin kuin tässä ensimmäisessä esimerkkilauseessa. Mutta siis was-pronomini viittaa neutriseen pronominiin tai neutriseen adjektiiviin tai kokonaiseen lauseeseen. Tässä on neutrinen pronomini, kaikki. Muita semmoisia olisi vaikka etwas, nichts, vieles. Alles, was ich gehört habe. Kaikki, mitä kuulin. Korrelaattina alles. Das ist das Beste, was ich weiß. Täällä on nyt neutrinen adjektiivi, ja niin kuin muistatte, ne on substantivoituja adjektiiveja, ja tässä on nyt vielä superlatiivi. Useinhan ne on superlatiiveja, ne substantivoidut adjektiivit. Se on parasta, mitä tiedän. Er hat mir geholfen, was mich gefreut hat. Hän auttoi minua, se asia, se koko edeltävä lause, se ilahdutti minua. Ruotsissahan vastaava pronomini on vilket, kun viitataan edeltävään lauseeseen. Ja sitten vielä tämmöinen erikoistapaus, eli adverbi wo, joka on siis myös kysymyssana missä, mutta tässä tapauksessa sitä käytetään nyt relatiivipronominina, adverbina. Hier ist das Hotel, in dem wir übernachten. Prepositio ja artikkeli. Tässä on nyt laitettu sitten korrelaation das Hotel nominatiivissa ja invatiivisen datiivin vaihtoprepositiona, jossa in dem, niin relatiivipronomini on nyt neutrin datiivi, mutta sen voi korvata sitten tällä wo, varsinkin kun on paikoista kysymys. Ja aina, jos on maan tai kaupungin nimi, niin silloin aina käytetään tätä wo. Ihan senkin takia, että yleensähän maantieteellisissä nimissä maiden ja kaupunkien nimien kanssa ei käytetä artikkelia, niin sen takia tämmöinen yhdistelmä on mahdoton. Siitä on sen muistaa. Eli aina jos pääsana on maan tai kaupungin nimi, tässä tapauksessa Spanien, wo. Mutta ihan tämmöisissäkin tapauksissa, varsinkin jos se on joku paikka, niin kuin hotelli tai sairaala tai joku. Ja tässä sitten tämmöinen erityistapaus vielä, relatiivipronomini wer, se joka, ne jotka, yksikössä ja monikossa sama. Ja tämä on sellainen, mitä aika usein YO-kokeessa kysytään, että kannattaa painaa mieleen jo nyt. Wer heute kauft, spart Geld. Derin voi jättää pois ja useimmiten se jätetään pois, ei tarvitse toistaa. Se, joka ostaa tänään, se säästää rahaa, mutta parempi on sanoa siis se, joka ostaa tänään, säästää rahaa. Unohdetaan tuo melkein kokonaan. Paitsi tässä toisessa esimerkissä, wer Hilfe braucht, dem können wir helfen. Siellä on nyt tämä jälkimmäinenkin pronomiinit on helfenin takia jätetty, että sitä ei oikein voi jättää pois. Mutta se, joka tarvitsee apua, sitä tai häntä voimme auttaa. Mutta kannattaa muistaa tämä wer, että se ei ole kysymyssana kuka, vaan siis tässä tapauksessa se, joka, ne, jotka.